harvemmin tulee käytyä. Vaikka tässä tuli Timolissa käytyä, kyllä yksi laji tuli. Ei tuu niin pätsi. Aha, loppuuko se rata myös tonne? Se loppuu nyt tuohon noin. Ai tähän? Tuohon kapsumaan, mikä on se meidän eteen. Tuo, missä on nuo kaksi tolppaa tuossa. Siirretäänkö tuo koriin? Mä käyn siitä vaikka. Joo, se tulee. Joo. Käy vaan hakemassa se kori tänne, se on ihan hyvä. Ai. Joo, se on oikein hyvä. Tai niin sitten varmaan, se voi välillä, se voi varmaan mennä ihan alusta tuonne niin kuin päivittämään tuolla. Niin.